Koskankin, ja tänään me pelataan Jonesin kanssa Dying Lightia, ja tää on vähän niinku campaign, mikä vittu se sana on. Ja ei, siis niinku pelataan vähän niinku multiplayeria täällä kahdestaan Dying Lightia, osaan selittää.com. Kling, joo. Oi, mitä vittua? Se kävi mun kimppuun. Paina F nopea. Joo, mennään. Tulissa mä asun edellä. Lol. Hei, mikä tää on? Ei ku fuck, laita flashlightikin. Vittu, älä anna sen nähdä meitä. Voi vittu, nyt se on meidän pelässä. Joo, täällä. Vittu, mitä tästä pääsee ylös? Mitäs täällä on? Anna mä katon ensimmäisen. Sä saat katsoa. Mä otin jo toisen. Ota se tää toinen. Ok, no mennään, miten sinne pääsee? Hyppää tästä näin. Muista kattoo sitä kohtaa, mistä sun pitää ottaa kiinni, jos sä olet osuus. Ei sieltä, vaan tästä näin. Tässä on tää katto. Tästä. Käyn tuolla täällä sisällä. Tänne ei pääse muuta reittiä. No niin, mä katon tän toisen. No oliks siellä mitään siellä sun? En mä vielä tiedä. Täällä on Mä en tykkännyt tosta. Ties mä löysin noit fucking juttuja, mihin mä voin avaa noit laatikoita. Hetkonen. Ja... Oh fuck, tähän tippuu jotain. Paina I. Bensaa. Tää on läppi. Jonka mä just hajotin. Missä sä oot? Hei kaveri, voit sä tulla tänne? Joo, mä tuun sinne. Ei näistä saa vielä otettua mitään. Mä aktivoin tän läpi, tuu, lähetä. Ei sinne valopää, tuu. Tää on kyllä niin kelppi peli, mä en tykkää tästä yhtään. Painapa V:tä. Tuolla on tyyppejä, joo. Hei, tuolla on tämmönen iso yrilläs. No ehkä me jätetään sen rauhaa. 2. Joo. Siellä on joku juttu kanssa. Hei, tossa, kato! Juoksi, tossa on tommonen äijä. Tuu tänne missä mä oon. Mut ei käytetä taskulampuja, kun tulee paljon zombeja, koska sit ne lähtee meidän pelään. Tossa on meidän vieressä semmonen vitun paska. Fuck. Mä käytän tossa. Tuu tänne seuraavaksi. Tässä on meidän tehtävä. Niin, mut mitä me tehdään tässä? Nyt on yö. Tossa on tämmönen jättiläinen. Mä hoidan ton jättiläisen hoidossa loput. Oh fuck, nyt oli paha räjähdys. Tästä ei tuu mitään, mä voin sanoa. Okei. Mennään safe zonelle. Mennään safe zone. Ja nukutaan yö. Tule tänne. Mä menen tänne katolle nyt suojaan. Tuu tänne ylös. Ei ne pääsee sinne. Mä tiedän! Mä kuolin. Oh fuck, en kuole. Mä kuolin. Okei, mä saan ehkä kuole. Mä kuolin. Tuu nyt tänne missä mä oon. Ei kun mennään, mä tuun sinne. Mä vasta niinku spawnasin uudelleen. Mä tuun sinne päin. Eikö sä oot täällä? Ovasi. Sieltä safe zonella. Täällä on jotain juttuja. Eikö niitä on safe zone? Ei jumalauta. Mä oon lähtenyt täältä, sori. Tuossa on tommonen kusipäät zombi. Älä nyt mene sen luokseen. En mä meekään, mä yritän päästä pois täältä. Kuulit? Lähdetään nyt tolle mestalle, ei jaksa ottaa mutta on jännempää näin, tuu. Night Survivor. Tuliko sulle toi? Joo. Anna noitte olla. Varo noit ihmekavereit. Mennään niitten vielä sneakisti. Ja se on se, mistä tää sniikkaa, höpsö. Okei, mä en tykkää näistä yhtään, juostaan tästä ohi. Tuolta tuli tästä tämmönen homopaskalainen. En tullu. Eikö siis tuolta tuli? Mennään, mä kerään happea. Tuu nyt. Joo, mennään. Mennäänkö me täältä? Joo, tästä oikealle. Ja nyt sniikki pohjaan. Mennään tänne katolle. Tuu katolle ja sit sniikki. Miten sä pääsit sinne? Noin.
Agility level up, mä saan Kato kuka ampuu meitä. Mä sain level upi. Tänne näin. Minä mä otan nopea skilli. Yritä tappaa ne. Me ei tappattu kuolahomman tuolta ylhäältä. Mikä on vault? Mun stamina on loppu. Mä tuun sinne. Ai! Se sylkäs mua päin. Tuun sinne. Se näki meidät. Mä... Räjäytä se. Miten se lähtää? Se lyöt sitä tarpeeksi monta kertaa, sun pitää osua siihen kunnolla. Ei vaan se viimeksi nyt tulee. Niin ja sit se räjähti heti. Kokeilepa. Ei siellä sisällä yritetään. Joo. Mä olen vähän niinkun kuolemaisillaan. Nyt mä huomaan. Saat sä hoidet... Minne sä menit? Se räjähti se koko paska. Mä kuolin taas. Älä... Mä tuun auttaa, älä tee mitään. No se kuoli automaattisesti. Ei se kuole itsestään, pitää painaa spacea, että se kuolee lopulliseksi. Ai jaa, en mä tiennyt. Niin joo, mutta ei tulla takas sinne. Lol, mä oon täällä kämpäs yksi, nyt pelottaa. Siis pääsit sä sinne? Joo, mut mä oon vähän niinku 2v1 täällä. Onko no... pelastaa mut. Joo, mä juoksen täältä niin kovaa kun mä pääsen. Yritä pysyä hengissä jotenkin. En mä pysy. Kyllä sä pysyt, juokse karku. En mä pääse. No mä näen sun markkeri. Juoksen nyt. Noniin. Nyt hakkaan ne zombit ja pelastaa, mut yllätä mulla on 28 sekkaa aikaa, tai sulla on. Joo, mä juoksen täältä koko ajan. Ai, kyllä monta sekkaa. 17. Itses ne zombit kai lähti jo, niin tuu vaan auttaa mua, älä tee mitään muuta. Täällä ne on. 11 sekkaa, juokse tänne sisään ja pelasta mut nopea. Älä tee mitään muuta, juokse tänne sisään. 6 sekkaa. Kiitos. Iso on tässä. Oi, iso ei pääse sisälle, Mä teen tän tästä. Oli se viltaan laita. Tällä me voidaan hakkata tätä tästä näin. Joo. Sun pitää väistää vähän sitä niin. Oi, täällä on elos vielä joku kaveri. Näköjään, mä just katsoin. Varo. Mä yritäis päästä tän jutun katolle. Ai, se osui muhun. Nyt Venä. Tuu vaan taaksepäin. Mä tarviin taas revivausta. Tuudi. Tapataan yksi zombi tässä meidän edessä. Joo, ei keskitytä nyt tohon isoon, ei keskitytä isoon. Ei niin. Kauemmas! Revi vaan mut. Ei tarvinnut. Se jää pääs sisälle! Juokse ulos, silti päästä ulos. Pääsin ulos. Tuu tänne katolle. Mut se ei pääse enää ulos sieltä vai? Eiku pääseekö? Tuu, ei kun täällä tänne jatka eteenpäin. No niin, me pitää mennä tänne. Me ollaan niinku... En oo minä vielä! Yökseltiin! Mene! Hoituu just medikit. Tuu tosta pitkin. Mitä pitkin? Jos mennät tänne päälle. Niin tikapuit. No joo. Tästä kai. Joo, tästä. Tää peli on ihan liikaa. Niin. Oho, mä tipuin kerroksen alemmaksi. Mistä sä pääsit sinne? No mä menen sinne. Kiipeät vaan ylös. Siis nää on merkitty tämmösillä keltavilaittisilla Joo, mä tiedän. Niitä pitkä. Kyllä. Hetkonen. Mitä? Mistä tästä kohdasta pitää päästä? Mä oon tyhmä. Nyt mä töissä. No, tikapuit lisää. Pitää mennä ihan tänne päälle, holy fuck. Niin. Ei! Tipa ei vaikka tässä. Mä oon tosi hyvä pelaa. Mä oon jo melkein tää päällä. Ei! Mä tipuin, mut en paljon onneksi. Hui. Sain sätkyt.
Täällä on zombi. Mitenköhän tonne on tarkoitus päästä? Ai! Tippu! Se tippu. Mistä päin se tippuu? Kyllä sä löydät sen. Joo, enää. Mulla ei oo enää medikittejä, fuck. On vähän niinku pulas. On täällä. Mäkin oon siellä kohta. Ei sun tarvii tulla enää tänne ees. No, mäkin oon siellä ollut käydä siellä kyllä. Someone already scavenged this thing for parts. There's nothing up here to switch on. Täällä ei ollu mitään. Kuulet sä noi radiopuhelu? Joo, kuule. Tuu nyt alas sieltä. Täällä on zipline, sun pitää tulla ylös. Tämmönen juttu mitä pitkin laskea, tämmönen köysi. No Venä, mitäs mä pääsen sinne? Sähän sanot, että sä oot kohta täällä. No en nyt ihan ollut. Venä. Venä. Tosta. Joo. Huistottikin! Oot sä tässä tikapuilla? Joo. Venä, mä nyt yritän päästä sinne. No niin, mä oon tässä tikapuilla. Tuu ylös. Typpäät vaan taaksepäin tai sivuun, ei ihan sama. Hyvä, sit tässä on toiset. Tai siis nää ei oo tikapuut. Niin, en mä just sano, että samanlaiset noikin oli. Sitten, mikäs suunta? Toi suunta. Lasketaan tää. Oot sä ready? Mikä Tänne. missä? Täällä näin. Täällä missä mä oon. Tässä näin. Nyt mennään. Juma, eka kerta kun mä lasken näitä. Miten toi lasketaan? Menet ihan alle ja painat spacea. Whee! Oho, no niin, nyt mennään. Mikäs meidän seuraava etappi on? Check the second antenna. Eli niinku checkaa Mennään, koitetaan seuraava ottaa tää antenna. valkoinen juttu tästä. Mä menen jo. Hey Kareem, what do I do if the second dog. transmitter's trashed? The better question is, what will you do if you disappoint Rice? And the answer is probably die. Tuut sä? Joo, mä oon tulossa. Annetaan ton Ujuma. tuolla. Joku äijä yritti selvästi. Tarvitsin medikittiä, hei. Mulla Mun ei oo. peläs tommonen joku ihmetyyppi. No joo, no yritän escapea sit. Se on tommonen sylki. No mullakin oli just äsken se. Seuraavaan mihin mä menen? Mä oon tulossa koko ajan, mä näen sut jo. Mä tarvisin medipackin, mä oon ihan lovel. No mulla ei oo, eiku onko? No katon, pysyä. Pystyt droppaa sitä. Joo. Mä katon just. Alexia. Look at this. En mä pysty, missä se on Venä? No annetaan olla, mennään tonne perille. Joo, ei, en mä tiedä mistä se on. En mä edes nähnyt sitä kai. Tänne ja sit Venä. Mihin sä menet? Täällä on tää piste. Ei kuule ollut. Mennään tätä putkea pitkin, niin me ollaan ehkä turvassa. Ai, mä menin huti. Ja kuin turvassa täällä ei oo edes zombeja. Vielä. Mä juoksin mieluummin tätä putkea pitkin. Mä oon täällä katolla. Vähän turvallisempi olla. Kato missä mä juoksentele. No kato Se viime. juokset kans. Mennä mua hei vähän. Mä oon tullas kato. Täällä on zombeja täällä ylhäällä ihan helkatinmoinen määrä. Älä jaksa, mä oon niin lovel. Mulla on yksi hitti, niin mä kuolen. Yritti sylkeä, mut ei osunut. Oi, se meni läheltä. Ui. Tänne ylös kato. Pääseekö tästä? Pääsee. Ei Musta pääse. tuntuu, että me ollaan pulassa. Pääs tästä. Hyvä. Kareem, I'm at the second antenna. Mä en pääse! The fence Pääsin, is hyvä. electrified. I think Meidän pitäis someone's päästä inside. tänne. Älä juokse tänne. That will be a lake. Tuu tänne mihin mä menin. Probably his son Christoph. Meidän pitää päästä ton... Jotenkin saada tänne. In your way. Täältä jo. Get inside and turn on the transmitter. Täältä. Pitääks mun oikeesti lapioida tie sinne? Vai saaks mä tän vaan aseeksi?
Ei sun pitää lapioida. Älä et sano noin. Mistä sä muuten sait sen? Mä menen avaan tää. Oh, boost! Viinaa! Tää on kelpaa. Mä otin Nilesia, eli nauloja, ja sit mä otin... Mitä mä otin? Hei täältä! Täältä pääsee, tuu tänne. Joo, hyvä. Toivottavasti mä saatu lapio aseeksi, se kelpaiksi. Täällä on äijä. Mitä helvettiä? Zombeja vai mitä? Ei kun ihan äijä. Oh, fuck. No ihan... On the tower. Why the hell would you want to do that? For Rise. He asked me to. Rice? You don't look Kuulet sä ton mitä toi puhuu? Joo, kuulen. I'll just radio Mä back katon and koko tell ajan sitä. Rise that you wouldn't let me through. Mäkin. What? Fuck. No, I didn't say that. You want to climb? Fine. Go. Mennään. Joo, meidän pitää kiipeä. Tuolta. I don't care who hears me. Please stop. What's wrong with you? We're trying to... Meet vaan jostain välistä tuu tänne. These guys are killers. Yes, they're murderers. So be bad for them. Ei kun ei tästä pääse, mitä helvettiä. Mä oon menossa koko ajan. Think too much of your mouth, Christoph. Stop using your head or you're going to get yourself killed. Tossa. Väärä puoli. Tää ei oo auki. Niin, no Päästä. mikään näistä ei oo auki. Täällä. Joo, huomasin. Hyvä. Eikö niin tää? Mä katson, että se on toinen. Minne sitten? Täällä on aukinaiset kaput. Joo. Sit kun ollaan päästy tonne ylös, niin alettaisko jo lopettelee? Joo. Oot sä ihan mun perässä? On. Hyvä. I sure hope this fucking climb was worth it. Missä sä oot? Tätä pitkin tätä juttua. Tuolla joo. Ja mun pitää hypätä. Mä tipuin hyvin alas. Tuut sä auttaa mua? Siis oot se revivaamassa. Joo. Tai siis mä tarvii sua revivaamaan mua. Kuinka alhaalla sä oot? No, kato ite. Jos mä kuolen, niin sit alkaa alusta. Eli tehdään näin. Ja uudelleen. Niin, Mulla on- ei me kovin matalle tultu. Mulla on 25 helttiä. Mä menisin taas tippuu. Oot sä tulossa? Hei, miksi et vaan mene suoraan näitä pitkin? Eiku ei pysty. Niin tästä eteenpäin mä en tiedä yhtään minne pitää mennä. Sun pitää hyppää. Täällä ei oo kato mitään merkitty. Seriously? Tipuit sä taas? Joo. Sun pitää... Kato. Sun pitää mennä tänne... Tästä tänne. Mä en näe mitä sä teet. Päästä siis ylös. Pääsin mä ylemmäksi. Kato missä mä oon. Tuu tänne. Joo, ota hetki. Näet sä mut? Joo, näen. Mistä mun pitää mennä? Jostain reiästä vaan meet tänne missä nää. Se menee näistä kaikista reistä voi mahtua änkeen. Luultavasti. Mä en pääse tästä ylöspäin, kato. Sun pitää mennä vähän vasemmalle. Mihin kohtaan sä hyppäsit? Kato nyt tänne alas. Vasemmalle. Siitä suoraan. Meet vähän ylemmäksi ja joo vasemmalle. En mä pääse ylemmäs. Mene vasemmalle. Hyppäät ei kun oikealle. No Mä ihan sama hyppäsin jo. no sieltä sä pääset. Niin tonne kun pitäis päästä Venäjä. Tää on hyvin vaikeaa. Mä uskon. Hetkonen. No niin, pääsinpäs. Mistä tästä pitää mennä?
Siis siellä on varmaan se juttu, mikä sun pitää aktivoida. No kun ei. Sä menit liian ylös, se on täällä alempana. Anna mä aktivointa. Tuu vaan. No niin liian ylös. Mitähän mä pääsen pois täältä? No aktivoiks mä tää? Ei, kun mä haluan. Ei se oo hirveen ylhäällä. Tähän nää. Anna mä aktivoin sen. Mulla on 4 helttiä. Me saadaan just tää tehtävä läpi. Oh fuck. Missä se on? Mä vaan tipun täällä. Missä se on? Se on se... Käy paina kuuta niin sä näet. No. Tossa. Aktivoi se. Mennään. And this thing's still intact. Let's see if it was worth the hassle. Hey Kareem, second transmitter's up and running. Is it working? Kareem, do you hear me? Loud and clear. Nice job. Mutta aloitaanko lopettelee? Joo, mä tuun sinne ylös. Joo. Mistä mun pitää mennä? Tosta. Joo. Oot sä tässä nyt? Noni, mä oon täällä. Noni, joo. Joo, elikkä ei. Tää ois tämmönen jakso ja elikkä nyt ois seuraava jakson pariin mennään ja eli joo, me jatketaan sitten tästä kohtaa, missä me nyt pyöritään ympyrää. Eli joo, ei muuta. Morjes.